Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Nyt olisi tarkoitus lähteä tuonne PT:ssä ratapäiville vähän E30 ajelemaan ja suttailemaan sinne. Otin mä kyllä ratarenkatkin mukaan, mutta vähän niin tarkoituksena suttailla menemään siellä. Ja sitä varten nyt kun meikäläinen ei osaa yhtään driftailla tällä vehkellä, niin muuten mä pikkusen tämä auton säätö, että se vähän helpottaisi. Eli onko tänne tuunestudioon ja nyt ainakin mun haluaa aika korkealla tuo rajoitin tuossa vehkeessä varttimaalia ja kiihittelyhommia varten, mutta pitäisi 7400 nyt, mutta sitä varmaan tulee tuolla, kun ei tosiaan osaa driftata yhtä, niin tulee varmaan maattua se kaasupolkimen päällä koko ajan, että lappulattia se mennään, kun ne varmaan siihen itse rativeimaamiseen ja muuhun keskittymiseen tuo homma, niin tulee tosiaan varmasti rajoitinta pakutettua ihan urakalla, ja sitten kun ei tiedä, kuinka kauan se tuommoista korkea rajoitinta putkeen kestää tuo vehe, niin lasketaan vaikka tuonne alle 7 tonnin tuo rajoitin. Ja nyt kun sulla on varmaan yleisöä katsomassa, niin pistetään vaikka puotetaan tuo hysteresis noin vaikka 100, eli käytössä tarkoittaa, että se alkaa vähän vielä enemmän paukuttamaan, kun se mennään rajoittimelle, kun lasketaan tuota hysteresistä tuolla, niin onpa vähän mukavemman kuulostaa tuo tämmöinen. Eiköhän ne yleisö tykkää, se papattaa kivasti, niin lasketaan tuo sinne ja pistetään noin. Ja sitten, että se tuo nyt varmaan estää sitä ihan välittömästi konelaukoa, kun mennään rajoitinta vasten. Mutta sitten toiseksi, niin mulla on vielä tuolla sen takia, että tuo pyssyisi tuo pito tässä vehkeessä kiihdytellessä, niin mulla on täällä maksiin väännön kohdalla, niin mulla ei ole vielä hirveän korkeat ahot, mutta sitten taas kun nyt varmaan halutaan, että se pito irtoaa, niin voidaan vähän nostaa. Se on taas vähän. Tämä myös osaltaan myös suojelee vähän tämä vehkeen voiman siirtoa tämä näin, että saa nähdä mitä se sanoo, mutta pistetään sitä nyt, jospa se kestäisi siellä. Toiseksi se myös vakio alakertakin koneessa, että se ei välttämättä tykkää tuosta, mutta annetaan olla vaikka tuolla, että jospa se sitä toimisi. Mutta ainakin se tosiaan helpottaa sitä driftailua ja suttailua, kun jos meillä on tällä, että se vähän herkemmin nostaa ahot ylös tästä maksivennän kohdalla. Heti kun se lähtee vetämään ahoille, niin se nostaa kunnolla ahtoa ja peräirtoa siitä, niin se helpottaa hommaa. Mutta tosiaan senkin takia vähän pitänyt alhaalla sen pidon vuoksi ja sen takia, että kaikki paikat kestäisi, kun jos sulla on vitusti vääntöä tuossa maksivennän kohdalla, niin se tahtoo vähän ottaa paikkoja. Mutta jospa se niin siitä meni sitten. Kypäräkin meillä on mukana, niin voidaan nyt lähteä tonne Oulutsonnepään ajelemaan ja katsomaan mitä tästä tulee tästä hommasta. Niin joo, ja yksi juttu ennen kuin vielä tässä lähdetään, eli tässähän silloin kun Pimmerpaatullakin taas käytiin ja poltettiin kumia tällä vehkeellä, niin eikä aikaa kun alkoi lämmöt nousemaan yhtäkkiä ylös ja se johtui siitä, kun oli taas flektin sulakevaihteeksi palannut, niin kun tässä monta kertaa käynyt tässä vehkeessä. Ja nyt sen verran ärsyin, että piti oikeasti tutkia sitä asiaa ja sitten mulla kävi semmonen havainto siinä, että mitä mä olin pistänyt sen 30 amperin normi tämmöisen lattasulakkeen sinne, niin eihän se oikeasti E39, missä tuo flekti on, niin eihän se ole 30, vaan se 30 tänne normisulake, niin se on tälle puhaltimen moottorille, ei tuolle moottoriflektille. Niin oikeastihan sillä on paikallaan tämmönen saatana iso jööti, 50 amperinen sulake. Niin jännä, että se pallaa tuo 30 amperin sulake, jos se oikeasti pitäisi olla 50 amperia tänne iso sulake, että se nyt imaisee oikeasti enemmän kuin se 30 amperia virtaa se puhallin silloin, kun se käy täysillä, niin se vaatii, että on se 50, vaan ei nyt E30 ole tämmöiselle isolle sulakkeelle pessään, niin pisti vaan tinnaa tämmöiseen normi pienempään lattasulakkeeseen tuohon lankaan, että jos se sillä nyt meni sitten, ei pallaa sulake tuosta flektistä, niin senkin puolesta pystytään tämän kunnolla kenkä tälle vehkeelle, että se ylikuumenesi, mutta joo. Semmoinen muutos vielä lisäksi tein tähän vehkeeseen, eli sulaketta muutos. Pitää laittaa tämä isomman sulakkeen pesä myöhemmin tuonne paikalle sitten kerkiä, mutta nyt sellainen patentti, eli tinnaa tämmöisen normi 30 amperin sulakkeessa. Ja kun paikalle päästiin, niin siinä vähän asenneltiin kerhonlippuja radan varteen, potkiskeltiin renkaita, käytiin harjoittelukierroskin ajamassa ja ei muuta kuin kokeileen, jospa se kulkisi poikittain.
vähän se meni mutta muutaman kierroksen jälkeen homma alkoi jo rullaamaan paremmin. Hetkinen, stuntti seis. Yhtäkkiä öljylämmöt pomppasi todella ylös, vaikka ei ole kyllä ennen tehnyt noin. Täytyy mennä varikolle jäähdyttelemään. Auton kun ajoin pysähdyksiin, konekin täristi vähän aavistuksen, mutta on se joskus ennenkin tehnyt sitä, niin antaa olla. Ei muuta kuin lisää happea jäähdyttelyn jälkeen. No öljylämmöt sen kun nousee. Pari jäähdyttelykierrosta väliin siis.
Ja taas, nyt ei muuten kaikki ole ok, kun heti nousi öljylämmöt tappiin. Ei muuta kuin varikkolle ihmettelemään. Siellä kun pysäytin auton, se kävi jo selvästi huonommin mitä normaalisti. Ja uhottimesta oli työntänyt öljyä pihalle. Tässä vaiheessa kuvittelin, että ehkä G-voimat oli liikaa uudelle huuhtussysteemille ja kävin vielä ajamassa pari kierrosta muuten hitaasti, mutta tein suorilla kiihdytyksiä. Mutta ei, öljylämmöt nousi heti aivan tappiin. Koko konehuone alkoi olla täynnä huuhtusöljyä ja kone huuhti todella pahasti. Se on paskana. Ei muuta kuin pillit pussiin ja ajelemaan kotiin. Matkalla kone alkoikin savuttaa jo todella pahasti ja kävi tyhjää vain 5 pytyillä. Kyllä se nyt taisi tulla koneremontin aika. Joo, eli sepä taas tämän moottorin tarina olla siinä, tai ainakin tämän kesän osalta, kun aivan jäätävä huohotus alkoi olemaan tuossa vehkestä. Ja se pystynyt se, kun mulla oli tosiaan tuo suljettu huohotus tuolta, menin tuonne ilmanputsarille, niin sehän tuonne ilmanputsariin kun se meni, niin se tuli ilmanputsarin läpi kaikki tuolta pihalle ja sotki joka paikan, mulla on rätti siellä, niin mä sitten ennen kuin lähdin ajamaan, niin pistin vaan tuon huohotuksen tosiaan tuonne törppöön. Vähän lopuksi vaikka sitten nyt kun lähdin ajamaan, niin ajelin nätisti, niin ei se nyt oikeastaan ihmeitä tullut. Nyt vähän jotakin tahamaa paskaa tuli, mutta huohotus olikin niin kova, että hyvä, että mä pysyn täällä pullossa, kun se puhaltaa tyhjäkäynnillä enemmän huohotti, mitä täyskausilla tämä vehje. Eli selvästi sillä ohipuhallusta on tuolla vehkeessä ja sitten tempasin tulpatkin sitä pois ja ei se oikeastaan mitään ihmeellistä, että tuosta vaan kun tulpat otin pois, niin vitosesta tuli mahdottomat höyryt tuli pihalle, siis vaikka sitä pitäisi tulla mitään, mutta ihan selvästi vitosesta männärenkaiden väli puhasi, mitä sieltä kaasuja on tuolla kampikammiossa, niin puhalsi pihalle ja tuli tulpareista pihalle, eli se taitaa vuotaa, että no tosiaan tämäkään ihan selvästi vielä, että täällä on niinku 5 ehjää pyttyä ja 1 ei toimi kunnolla, niin se varmaan tuo vitonen on nyt paskana ja tulpat tempasin pihalle ja nämä on nyt niin hyvänäköiset, mitä tämmöiset 10 000 ajettu tulu pystyy olemaan, että ei ainakaan näe mitään nakutuksen merkkejä tai semmoista, että nämä on viimeisen päälle hyvänäköiset ja hyvänväriset ja kaikkia muuta, että eivät ole edes värjääntyneet, eli ei ole niinku oikeastaan ainakaan kansi kautta lohko käynyt sillä liian kuumana, eikä se nyt oikeastaan ole. Partille nyt vähän meinasi nostaa lämmöt, mutta siis, että ei ole niin jatkuvasti käynyt pirun kuumana nämä tulupatka, että se on ollut ok, vaan se nyt huohottaa ihan vitusti, niin mutta joo, ainakin oma teoria, että nyt kun tuo Flektin sulakkeen korjasin sillä, että se oikeasti pystyy ajamaan lappulattiassa ennen, ettei tuo sulake palaa ja sen takia lämmöt nousee, niin nyt tosiaan kun se sulake ei palannut ja pystyy oikeasti ajamaan pitemmän aikaa kunnon kaasulla tai vehkeellä, niin olisikohan sitten, kun tämä kasattimen moottorin, mähän pistin muistaakseni taisin tehtaan speksiin pistää nuo mäntien katkosväliykset tai ne männärenkaiden katkosväliykset tuohon vehkeeseen, eli periaatteessa niin tehtaan speksissä oli vielä katkosväliykset ja se kun puristetaan 3 kertaa enemmän tehua moottorista, niin sehän saattaa nuo männät vähän enemmän lämmetä mitä vakiona, niin mulla on nyt veikkaus, että se vaan nyt kun antoi niin paljon kauan kenkää putkeen tälle vehkeelle, niin siitä nyt on vitosessa meni männärengasvälit umpeen ja se vähän niin kuin lämpöleikkasi kiinni tuo vitospytty ja sen takia sitten se ohipuhaltaa. Ja sitten kun se rupesi aluksi vähän ohipuhaltamaan ja sitten se vaan paheni, niin se vaan niin kun menee palokaasuja vähän läpi männärenkaasta, niin se vaan sulattaa enemmän tilaa sinne. Niin. Se on ainakin tämän hetken teoria. Mä katsoin endoskoopilla myös tuonne mäntien päälle ja ei se oikeastaan mitään ihmeellistä näkynyt, että karstassahan nyt kun se huotti öljyä meni kierti koko systeemi läpi öljyä tonne, mutta siis vitonen nyt oli eniten karstassa ja limassa, mutta ei oikeastaan näkynyt mitään männän palasia tai muutakaan, että ihan ehjän näköistä, että todennäköisesti nyt vaan lämpöleikkasi toiksi mä pytty kiinni liian pienistä katkosväliuksista johtuen, mutta se nyt on sen verran paljon hommaa ja kesä alkaa olla jo ehtoopuolella tässä, niin mä en jaksa tälle kesällä enää olla tätä kuntoa, että pitää vielä hallille talvella tehdä tälle moottorille jotakin sitten.